Täällä studiossa meillä on tänään perinteinen Scandinavian Jonglör-kilpailu. Siinä suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen kilpailevat siitä, kuka on paras jonglööri. Tuomarina tässä kilpailussa on tervetuloa viihdetaiteilija Liisa Laine. Kiitos ja oikein hyvää perjantai-iltaa minunkin puolestani täältä. Hei. Kiva, että pääsit tulemaan. On aika aloittaa tämä jännittävä kilpailu. Tervetuloa kilpailija numero 1. Hän on norjalainen Harald Myrmo. Norjalainen Harald Myrmo. Tack så mycket, Harald. Kiitoksia. Näin tämä jännittävä kilpailu on alkanut. Scandinavian Jonglör-kilpailu on edennyt siihen vaiheeseen, että nyt on vuorossa kilpailija numero 2. Hän on ruotsalainen. Tervetuloa, välkommen, Niklas Eriksson. En fråga först, Niklas. Hur gammal är du? 15. Niklas, varsågod. Tack så mycket, Niklas. Det riittää Niklas Eriksson. Hei hei. Näin norjalainen ja ruotsalainen ovat esiintyneet tässä jonglöörikisassa. Suomalainen on enää jäljellä. Jonglöörikisa huipentuu. Hyvät naiset ja herrat, tässä tulee suomalainen Matti Jauhiainen. Hei hei Matti, minkä ikäinen olet? 21,5 vuotta. Ole hyvä. Tää oli tässä. Matti Jauhiainen. Kiitoksia. Ja me menemme tästä, ota kymppis eteenpäin. Anteeksi. Aivan. Aha. Nyt sain ohjaajalta tiedon, jonka mukaan joku kilpailijoista on lahjonut tuomaria kesken tämän kilpailun. Nyt menen tuomarin luokse. Viihdetaiteilija Laine, miten kommentoitte? No tää on nyt aivan naurettava väite, siis täysin naurettava väite. Jos näin raskauttavia syytöksiä esitetään, niin sopii pistää todisteet peliin. Ja naurettavaa. Ohjaaja ilmoittaa, että nyt katsomme hetken ajan kuvanauhaa. Tässä ilmeisesti suomalainen. Miten kommentoitte? Niin siis toi kohta, niin, ei kun mä lainasin tuolle äijälle kahvilassa 60 ja se tuli maksaa sen tossa. Tai siis, en mä oo toi harakka, joka on tuolla pömpössä. En mä oo, te ootte lavastanut tää. Noniin. Tässä on nyt Tää ilmeisesti on lavastettu! jonkinlainen aukko tässä. Eiks tää teidän ohjelma on mielenkiintoinen muuten? Me ette lavastaa tämmöstä roskaa. Tuomari Hei! Laine, hyvä yleisö, joudun nyt ilmoittamaan, että kilpailu on keskeytetty, nimittäin joudumme vaihtamaan tuomaria. Näin on. Löytyisikö täältä kenties paikalla olevista vapaaehtoista sellaista henkilöä, joka on nähnyt kaikki nämä esitykset? Ja sinä,
tummasilmäinen, ruskeatukkainen, hei hei. Siinä, mikä on nimesi? Paula Koivuniemi. Mikä? Paula Koivuniemi. No niin, kiva. Kiitoksia, tervetuloa tuomariksi tähän. Me jäämme nyt sitten katsomaan, miten kilpailu etenee ja me palaamme tänne studioon hetken kuluttua. Jonglöörikisa huipentuu juhlavaan loppunäytökseen tässä. Oikealta vasemmalle suomalainen, ruotsalainen ja norjalainen vielä pyrkivät vakuuttamaan tuomaria. Mitä Paula sanot? Upeita suorituksia. Kiitoksia ja näin. Kilpailu on päättynyt. Hyvät naiset ja herrat, Paula, annatko kuoren? Scandinavian Jonglör-kilpailun voittaja on suomalainen Matti Jauhiainen. Saanko Paula lyhyet perustelut? No Matti oli selvästi niin kuin treenannut eniten Kiitos paneutunut paljon. siihen, Hei, paneutunut erottaa tähän. meidät kumpi on kumpi. Se oli toi. Mä olin No silloin niin, just kiitoksia. tuolta pömpelistä jossain muualla, kun toi antoi mulle rahat. Se oli toi muija. Näin. Mä en oo ollut tuolla. Syyttäkää Me vaan menemme tästä nyt syytöntä. eteenpäin ja Pistäkää viaton kärsimään. Ei oo väliä näemmä. pääpalkintona Matti Jauhiainen voittaa ylellisen 3 viikon lomamatkan Skandinaviaan yhdessä tuomarin seurassa. Onneksi olkoon. Mutta hei, Niin. mä en halua kyllä lähteä sen kanssa. Mä otan mieluummin oman tuon palkkioni rahana, siis tämän matkan rahana. Ahaa, no niin, kiitoksia. Mieluummin ehkä sunkin kanssa tai jonkun muun kanssa. Mutta sorry, Kiitos. sorry, Matti, Näin mä tässä en vaiheessa joudumme nyt sanomaan, että kiitoksia seurasta.